And chart number 5 is Sweden. 86 kilos category, red corner, England star from England, George Crotty. Sininen kulma, blue corner, Canada star from Canada, Carl Deloitte. Carl Deloitte. Round one. Boxing gentlemen. Punaisen kulmauksen George Crotty on syntynyt 27. päivä marraskuuta 1994. GB-turnaus voitto täällä Helsingissä. Strania-turnauksen vitostila Sofia Bulgaria viime vuonna. Boskai-turnauksen voitto 21. Eindhoven Boxcupin hopea Hollannissa 2019. Englannin mestaruus pronssia Lontoossa 2018. Englannin ykkönen Rotherhamissa sekä Iso-Britannian ykkönen Walesissa 2017 ja Englannin mestaruus pronssia Liverpoolissa 2016. Punainen kulma George Crotty.
check us out. Round two. Sinisen kulmauksen Carl Deloy on syntynyt 17. päivä heinäkuuta 1993 ja iski Kanadan mestaruuden Quebecissä viime vuonna. Sininen kulma Carl Deloy. Seconds out. Last round.
holding blue. Yeah, George. Bravo, go, bravo, go. What's this? That's it, it's done again now. Yeah. Now I'm going for no, man. Grab left up, George. This bout winner by unanimous decision, red corner England is that from England, George Crotty. Seuraava ottelu piti olla superraskaan sarjan ottelu, mutta tästä tulee luovutusvoitto. Super heavyweight category, winner by walkover, Liettuasta from Lithuania, Jonas Jatsevicius. Tosiaankin nähneen saksalaisvastustaja sairastui ja näin tuli luovutusvoitto liettualaisille. Siirrymme siis.